Joo, Matti Viljanen, jos aloitetaan ihan tätä niin kuin synnyistä syvistä, niin sinä olet stadin kundia, siis olet hesalaisia, tai oikeastaan no sieltä liitosalueelta voi sanoa. Kyllä, en. Minä olen liitosalueelta. Kyllä minä olen syntynyt ihan Helsingin kaupungissa, Kivikylässä. Kivikylässä, joo. Missä sinä vietit lapsuutesi? No, lapsuuden, kyllä minä lapsuuden olen tapannassa tietenkin viettänyt, mutta sitten kun sota syttyi, niin minä vietin sen Mäntsälässä isäni veljen luona. Olit sotapaassa siellä? No en mä tiedä siihen aikaan vielä voinut paussa olla, kun olin niin nuori, kun ei tarvittu. No mitäs tämä musiikki tuli sun elämässä mukaan? No ne väittävät, että se tuli 5-vuotiaasta, mutta en mä kyllä itse muista. 7-vuotias saakka mä jo muistan, että silloin mulla oli jo hannurisylissä. Mulla on semmoinen kuva kyllä kotona, missä mä oon 5-vuotias ja hannurisylissä. Mutta ne olisi niitä semmoisia, katos, eri ääni vetää se työntäis. Mutta mulla oli moderni hanuri, mulla oli 3-rivinen semitoni. Ahaa. Yleensä ne oli vaan 2-1-rivisiä, joo. Mutta se oli kuitenkin tommonen ihan kunnon nappulapeli semmonen. Joo, mutta ei sillä oikein pystynyt blokkodea ottaa. Niin. No mutta sä sitten sitten aloit harrastaa sitä hanurisoittoa oikein niin kuin tosi mielessä sitten siitä. No ei, kyllä musta loppujen lopuksi musta piti tulla konepiirtäjä. Mä olin Helvarilla sota-aikana opissa ja sota jatkui ja jatkui, niin sieltä alkoi työt vähenee ja en rakentanut muuta kuin sitten radio-osastolla. Mutta mikä se on, VRKH, no, vaan rintamalle, rintamakäyttöön. Siellä muuta tehty, niin siellä tarvittu meitä keskeneräisiä piirtäjiä ollenkaan. Niin. Et sen takia mä sitten lähdin sieltä pois. Ja sen jälkeen mä sitten enää viittinyt ruveta mitään tekemään. Mä sanoin faijalle, että mä rupean soittamaan nyt. No mitä faija siihen? Mä olin siinä 16-17-vuotias. Eikö faija vähän nikotulla? Ei se mitään sitten sanonut hetken kuluttua, kun se nyt vähän katteli veeninkään. Minä pidin omaa bändiä siinä vähän se ja soittelin Mosan Tapanilan siis palokunnan talolla ja siellä soitteli silloin toi Lindströmin Eki kanssa, Ullen kanssa ja sitten semmoinen kitaristi kuin Boris Levasti oli siinä mukana. Ne soitteli pojat triolla siellä. Eki, molemmat soitti basso, niin vuorottelivat hanuri ja basso. Eki soitti, Eki hän soittaa hyvin pianoa hanuri, niin kuin Ullekin ihan noin kivasti. Molemmat bassoinen vaihtelivat. Boris soitti sitä, se on hyvä kitarista, Savonlinnan lennättimen päällikkö vissiin, mutta mä en tiedä Burksista yhtään mitään, onkohan vielä siellä, on eläkkeellä tietenkin jo. Oikein hyvä kitarista oli siihen aikaan, kun oli kaikki nämä tämmöiset, Suomen aina on iso orkesteri kuin Al Manuel. No. Muistatkaa se. Kyllä, kyllä nimenomaan. Joo, sen jälkeen vasta oli sitten kaikki nämä Erkki Ahot ja joo, Al Manulassa jo soitti semmoinen kaveri kuule aikoinaan kuin Ville Virtanen, porvoolainen, olikohan insinööri vai joku muuten ekonomi. Siihen aikaan semmoinen kova mies alallansa ja velisovissa sitten sota aikana käytiin kaverin kanssa istumassa kuuntelussa, pantiin suolaa pilsnerin joukkoon, se olisi vähän vahvempaa. Kuunneltiin Villen Begin the Begin loppusoolo, aina se kurkku klisandu sieltä, kun lähtee tulee klarinetilla, Artison. Se otti sen komeesti. No miten sun, siis sä todellakin olet 5-vuotena sitä soittaa hanuria ja ajattelua perinteisesti. Onko sulla muuten musiikallista suussa? No, äidin puolelta on kyllä serkkupaitsi, että ottaa kaikki hanuria. Ja sitten heidän lapsensa soittaa
Yksi on pianisti, oli hyväkin, mutta meni naimisiin. Ja se on kumma, kun mennään naimisiin, niin pitää aina vaimon sitten mennä pilalle siinä musiikkiharrastuksessa. Että jatka sitä. No, toisella serkkupojalla sitten äitini puolen kanssa, niin siinä on Simolaita, niin Savonlinnassa, niin soittavat pojat hanuria ja serkkupojat soittaa kaikki hanuria. Ja täällä äidin puolella ei kyllä soita kukaan. No mistä se kipinä tuli silloin aikana? No, vaija soitti itse hanuria. Semmoista just sitä semitoonia. Se tapahtui sillä tavalla, kun mun serkkupoikani Jalmari Takala, hän oli taas äidin puolelta, niin silloin oli semmoinen justiin tämä samainen semitoni. Hän oli, mä muistan merkkiä enää. Niin serkkupoika tai Jalmari halusi senkkiä, semmoista piirunkia, pikkusta piirunkia. Ja faija teki, kun hän oli puuseppa. Hän oli Kilpisen puuseppi, huonekaluliike Kilpisen puuseppi. Ja sitten hän oli jo lopettanut ne hommat kotiverstaassa. Teki sen senkin ja se ei ottanutkaan maksua siitä sitten isäni tältä Jalmarilta. Sanoi, että sulla on tuo hanuri, anna se Matille, niin saattaa senkin. Joo. Se lähti siitä. Se oli näin pienestä kiinni, että jollei se isäs olisi tehnyt senkkiä, niin voi olla, että Matti Viljasta ei koskaan olisi tullut haitusti. Niin, saattaa olla näin. No. Saattaa olla näin. No niin. Ehkä se olisi sitten syttynyt myöhemmin, mutta mitä minä, ei mua kukaan pakottanut mihinkään soittelemaan. Minä vaan rämpöttelin sitä sitten itsekseni. Ja... Niin. No mites sä sitten kuitenkin heti sait kipinästä siihen, että se rupesi kiinnostaa tämän haitari? No, se meni kyllä rikki se vehjä sitten, kun mä jouduin kouluun. Mm. 7-vuotiaana. Kyllä mä juu. Nyt mä muistankin, soitinhan mä ennen sitä aika kauan, mutta nyt siinä iässä 2 vuotta on vissiin jo aika paljon. Niin jouduin kouluun, se meni sopivasti rikki. Mulla on hanuria kouluun. Pikkukouluikäisenä, silloin sanottiin pikkukouluksi eikä ekaluokka, niin kuin nykyään. Niin. Niin se oli 2-vuotinen, siinä käytiin. Mutta sitten kansakouluun mennessä, niin olikohan mä, ei kun 4, ei kun kansakoulun mä kävin ihan ilman hanuria. Ihan ilman hanuria ja tätä. Sitten mä, ennen kuin alkoi jatkoluokan, mä menin kokeisiin, pääsin ammattikouluun puupuolella, kun faija oli kato puuseppä. No sehän riemastui siitä sitten ja osti mulle oikein komian dallapeen, mustan dallapeen, tasakahva. Joo, siitä alkoi sitten 5-rivisen soitto. Se oli vahva peli, se putosi fillarin tarakaltakin monta kertaa, eikä se ollut moksiskaan. Ei siihen sattunut mitenkään. Niin kuin... Tuossa välissä oli semmoisia hanurikoulupassa puolella minkäännäköisiä toppareita, niin nappulat meni sisään. Nykyään on topparita. Täytyy olla aika kova tärähdys, niin kuin tärähtää ylittää sieltä. Sitten se onkin vaikea korjata, täytyy purkaa koko koneesta. Joo, niin sitten mä sain semmoisen ja sitten sitä alettiin harjoittelemaan. Oliko sulla jotain opettajia, jotka sua opetti sulla? No, Palmanin Helke opetti nuotit, mutta siellä mä kävin niin kauan, kun Helle sanoi, että älä tuu tänne enää. No, mitäs tää sitten tää jatsikipinä? Se tuli sitten siinä ajan mittaan kanssa. No, en mä jatsista tiennyt oikeastaan, kun me silloin vaan kilpailtiin kauheasti ja oltiin kovaa sarjaa Suomen mestaruuskilpailussa. Mä olin 6 kertaa mukana. Ja mitä nyt siinä sitten? Ensimmäisen kerran mä saanut mitään sieltä. Mulla on semmoinen vanha
ei se Hanurin syy ollut, kun se oli ihan miehen syy. Tämä oli 16-vuotias silloin. Olikohan mä nuorempi. En mä muista ihan varmaan. Sitten mulla oli jo asepuku päällä, kun mä olin viimeisen kerran kilpailussa mukana. 6 kertaa mä olin mukana. Vai 5? No pittuja on 5. Joo, 5 kertaa. 6 kertaa mä olin mukana, pittuja on 5 kappaletta. Niin. Se rupesi paranee sitten se... No se parani ensi alkuun sillä, että mä olin heti seuraavissa kilpailuissa 2. Kuka silloin voitti muuten? Könös Esko. Esko saatettiin tuossa, tai niin mä hautajaisin sun, mutta oli muistokonsa, että mä kävin Lahdessa soittamassa Eskon lempikappaleet Moonlight Serenade ja Chopinin Semmoli Preludi. Soitin ne sikirmissä sillä yhdessä, kun toinen on Esdur ja toinen Seemonen, niin sitten mä yhteen justiinkin vasta komppiryhmä mukana. Semmosta on tähän ollut ja... Niin me jäätiin vissiin siihen, että joo, että sitten otit heiltä tunteja ja heille sanoi, että sinun ei tarvinnut enää opiskella sitten, että sä nyt osaat. Ei se sanoi, että älä nyt tänne tule. Joo, no. Niin ja sitten olit kisoissa. Joo, sit kisoissa. Kyllä mä kävin sitten jälkeenpäin, niin. Kun siihen aikaan oli ihan muotia. Suomen mestaruuskilpailu kato, niin kyllä mä sitten soitin aina kappaleet, mitkä mä olin valmistellut. Mun viimeisimmät kappaleet olikin Listin 2 ja Rahmaninovin, niin siis mä olin Preludi. Niin kyllä mä ne soitin helleen. Sä voitit jonakin vuonna silloin? En mä oon voittanut, mutta kun Pohjoismaisen mestaruuden, se oli ihan toisella alalla, se oli jatshanuristi. Joo, no siihen mä sekoitin sitä. Mutta siihen aikaan, kun mä kilpailin tuolla isojen miesten porukassa, niin en mä jatsista tiennyt hölynpölyä. No, koska se sitten tuli, kuvasi jatsi? No kyllä se nyt vähän oli siinä semmoista... Mitähän tuon jääneen saksalaista humppamarssi Foxtrottia ja Heili Karjalasta ja tuollaista. Niin. Mutta kyllä sitten mä kuuntelin tuommoisia Frankfurtista tuli kyllä silloin sota-aikana aina musaa. Oliko se nyt 4-5 aikaa, niin sehän soitti semmoisia porukoita kuin siis hanuriporukoita. Kaverit mulle kertoi, jotka oli kuullut, että avaa sieltä ja siitä altopituudelta. Sieltä tuli Jonny Filise, John Moon ja Arvo Damme ei ollut silloin vielä olemassakaan siis niissä piireissä. Ja Milton DeLuc. Näitä sieltä tuli, semmoisia jatskundeja. John Moon oli semmoinen, se laulo itse ja soitti ja siihen aikaan mä ihmettelin, että kun kundi pystyy laulaa samalla, kun se soittaa sitten jälkeen. Mä tietenkin älysin, että jumala, että sehän tehdään tausta ensin ja sitten laulataan päälle. Joo, ei sitä huovannut kato silloin. Minä niitä kuuntelin siinä sitten. Alkoi vähän noin niin kuin veri kiertää, kun mä alkoi tulla tommosia Kentonin, kuulinko mä radiosta vai ostinko mä niitä levyjä. Tai mä jouduin kopioimaan semmosia kuin Downichi Favart ja kaikkia tämmöstä, niin se oli kivaa hommaa. Alkoi vähän tietämään, kuinka 3 eri sektioryhmälle kirjoitetaan trumpetit, pasunat ja fonit. No Kentonillahan taas pasunat yläs niin pirusti ja fonit oli tietenkin mukana ja sillähän oli se prassivuottana se touhu yleensä Kentonin touhussa. Niin
se oli vaan siihen aikaan niin, siis modernimpaa kuin mitä nykyään on kenttonen musiikki. Se on ihan tavallista, normaalisti soivaa musaa. Mitä se, mä kuulin yksi päivä radiosta, se on pitkä kaaka, niin tuli, että kukaan soittaa niin kivoja kuvioita kuin fonisektiolla. Prassi muuten soitti kyllä ihan, fonit oli pantu, semmosia nopeita kuvioita äänissä soimaan. Mä ajattelin, kenenköhän bändi tää oli. No mitä siinä sanottiin, että vaan Stan Kenton orkesteri, jaaha. Oli taas herra vaihtanut vähän tyyliänsä orkesterille. No oliko tämä muuten sitä aikaa, että sitä itse rupesit silloin kanssa sovittamaan näihin aikoihin justiin? Siihen aikaan justiin, kun mä kuuntelin näitä herroja sitten, niin mä ajattelin, että tai kyllä mä jo olin kiinnostunut alusta lähtien kirjoittelemisestä, mutta mä noin, no niin kuin mä taisin mainita, niin mähän jouduin ensimmäisen sovituksen isolle bändille, meikäläisille isolle bändille, Al-Manuelin porukalle mä jouduin tekemään. Sen nimi oli vielä toi Saturday Night, semmoinen viisu, en muista kuka oli sen välttä. Sen teeman mä kirjoitin, mä en muista enää mistä mä olin oppinut sen. Mut kuitenkin mä osasin sen niin, mä uskallisin sen kirjoittaa. Se oli mun ensimmäinen ison bändin sovitus. Se oli 50-lukua joskus? Se oli joskus semmoista, joo. Kyllä se oli kuule. Kyllä se oli kuule ihan siellä, oli ihan nuori heppo, että kyllä se oli just sota-aikana sillä lailla. No joo. Että olinko mä 8 vai 19. Joo. Eikö sulla aika kova haaste kirittää? Oli se kiva tota noin. Se hyökisin, mä vaan rupesin kirjoittaa ja kuuntelin sitten, että kuinka ne toiset herrat kirjoittaa oikein. Kyllä sen sai selville, kato. Se kehittyi korvasi semmoisesta. Kyllä sitä kuuli, katoin sitä tarvittu kuulla, kun tota eri kolmosektion, trumpettisektion, liidiään, niin fonisektioiden liidiään ja melodia. No kuka kulloinkin melodia soittaa, se on helppo tietysti. Ja sitten se soinnutus siihen ottaa ylös ja jos bassossa oli jotain erikoista, niin Eddie Safranski oli silloin kenttänillä muotia sitä. Kivat kuvet. Yksi Downshift-avossa loppuukin. Eddie Kenttoni huutaa, että jatkaa vasta soolonsa koko Eddie. Take it easy, Eddie, take it easy. Lopeta, joku lopetettiin toista. No Kenton ilmeisesti teki sinun hyvin voimakkaan vaikutuksen. Ei teki, joo, se oli semmoista ison bändin, big bändin musiikki, jota meikäläinen sytytti heti. Ei tarvittanut mitään bensaa laittaa siihen pumppulitukkoon. Että Woody Herman enää oli ihan paperiasta. Ei kyllä, se Woody Herman, kun mä kopsasin, että kun ei saanut nuottia, niin siltä mä kopsasin, jonka mä sitten itsekin soitin ensimmäisen kerran levylle. Mä oon 3 kertaa ton Early Oottumin soittanut levylle. sen mä otin kyllä Kenttonin levystä, kun, ei kun tota noin, niin Woody Hermanin levystä, kun niitä ilmestyi, kun oli Stan Getz muotia silloin ja ihan ne ensimmäiset. Joo, tosiaan, Woody Hermanin, niin sehän on Early Autumn ja joo, se oli semmoinen sarja, sillä just tässä sarjan nimikin olla pelkästään Early Autumn, se on niin kuin menikö sen Rob Burnsin nimellä? Ne tuli aina yhdessä Early Autumn ja Four Brothers ja oliko siinä nyt muita. Se oli kyllä sitä
Kyllä silloin oli kova bändi just silloin. Oli Hermanilla, en tiedä. Mä nyt taas kuullut. No, sehän joudut sitten... Mutta sehän on semmoinen vissiin niitä rahamiehiä, niin ainahan ne ottaa parhaat ajattelut muista bändeistä. Tuli mieleen siinä just, että sinusta, että sehän sitten tavallaan joudut semmoinen kaksi tällaiseen asemaan, kun sinulta toisaalta tuli sitten tämmöinen hovisovittaja tuonne levyyhtiöön ja toisaalta sitten soitit jatsia, mutta se ei ollut sovittamaan sitten kuitenkin tämmöistä ihan iskulamusiikkia. Joo, en mä Fasulla tehnyt jatsia kyllä. Mitä nyt noihin taustoihin vähän, mitä pikkupändeillä siinä säästettiin, paveja ja Olankin taustoihin laiteltiin, niin mitä siellä on sitten? Niitä viittynyt niin viimeisen päälle kirjoitella, kun sanon vaan Pavelle ja Lekulle, että tehkää siinä mitä lystäätte ja analyysit vaan mukana. Sitten tutti paikataan, oli tietysti kirjoitettu. Niin. Miten se on sun levytys? Koska sä muuten soitit ensimmäisen kerran levylle? Joo, mikähän se on? Niin mä olin silloin, mä en ollut Fason palveluksessa silloin, mutta mä jouduin soittaa, kyllä se oli hetkinen. Se oli Eero Väreen laulu, muistan, se Eero oli silloin niinku tapetilla sotien jälkeen. Ensimmäinen löytys, hetkinen, olisikohan se ollut justiin. Kuule, se oli aika silloin 40-luvulla, oliko se 48 tai 47. Niin, sitä mä muistan kanssa, että täytyy olla etäisenä. No sitten jossain vaiheessa, se oli kyllä aika paljon myöhemmin, kun sitten kun sä teet niitä jatsijuttuja, se oli Rytmikerhojen liitto, muistat, että se teki muutamia leviä. Siinä oli Orvonmaa, Harrika ja Einion Pavi, kun sitä pyöritti. Joo. Silloin sä teit sinne jotain, se oli ennen Skandia. Sitä kun alkoi sitten missä tuli... ennen Skandia. Niin, se oli ennen Skandia, muistaakseni. Kato, Skandia sitten niin kuin tavallaan alko siltä pohjalta. Mulla on nyt tässä niitä kirjoja mukana. Skandialla mä laitoin sen niin sanottu luistelijat-sarjan. Niin kevät, teet, joo. Kevät, kesä, syksy ja talvi. Joo. Kun musta oli, siellä oli Jenkki tehnyt jonkun semmoisen kanssa kevätkesä. Niitä on niin pirusti noin kevätkesä, syksy ja talvi. Oikein noin niin sanotun säveltäjillekin. Niin Mossi kekkas, sillä oli kappaletkin valmiina, että mitkä laitetaan siihen. Se soitti mulle ja sanoi, että teet tommonen levy meille. Mitäs kappaleet siinä on? Siis Öyli Oottamalia. No, syksyn kohdalla oli muun muassa Öyli Oottamalia. Niin. Sitten oli Skaters, oli tää Luistelijat Valsi Valtoifeli. Joo, ja sitten oli se mikä taradidadadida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 d
sitten minä kertoin. Nätti kappale. No, oikein nätti, joo. Mikä sulla oli kesän kohdalla? Sitten mä en muista ollenkaan. Toi Popeye, Blue Vadu Vai, Blue Vadu Vai. Se oli tota... Indian Summer. Indian Summer. Herbertin. Ne on semmoisia hyvin viljasmaisia kappaleita, voi sanoa. Ei, no nää oli Mosse siis pannut ylös, että soitan nää sisään. Tähän lähettää nuotit. No mä kirjoitin niistä sitten, mutta sitten niissähän soittikin sitten Ingmaria Veijalaisen. Reiska soitti huilua, pikkuhuilua, täti siis iso huilua ja alttohuilua. Ja Lindström eikin soitti bassoa ja vanariristo rumpuja ja siinähän se olikin se kvintetti. Niin se oli niinku, ei sekstetti vaan kvintetti. Kvintetti, joo. Ja nehän nyt oli semmoiset ensimmäiset oikeastaan tämmöiset jatshanurijutut, mitä oli Suomessa levytetty, eiks vaan? No kyllä Teukka teki samaan aikaan omalla Suojelman Teukka. Viitamäen tuli kai tehnyt vähän aikaisemmin jotain. Niin oikein, totta joo. Joo, Teukka teki sitten mun kanssa samaan aikaan sitten oman osuutensa.
Skandia paiskas kaksi levyä saman tien, katossa. Kahden kuntien mehän vuotettiin Teukan kanssa. Sitten se pohjoismainen jats-hanuristien kilpailu, kun Lindströmikin tuli oltiin Lionel Hamptonin konserttia kuuntelemassa, nekin tuli sinne. Sano ovella, kun me tultiin vastakkain, että voitit, minkä, minkä? No se kilpailu, älä nyt. Joo, joo, että sinä ja Teukka voititte, te hakkasitte kaikki ulkolaiset muut. Siellä se oli, kato, naamakilpailu, kukaan tiennyt, kuka soittaa. Joo. Se oli komeet. Kaksas voitto Suomella. Joo, kyllä. Näin oli. Mutta se oli oikeastaan, mistä sä luulet, että se johtuu muuten? Että siihen... Tuli tietenkin, me ei ne ruotsalaiset pitänyt olla pirun hyvin jatsanuristeja. Niin tuli mieleen, sitten piti kysyä, että mistä sä luulet, että se johtui sitten, että oli tämmöinen hirveä lähtötilanne silloinkin, oli näin hyvä, että kaksi suomalaista on sitten ihan poismainen parasta jatsanuristia, mutta sitä kuitenkaan ei pystytty hyödyntämään sitten. No, mä tiedän, se oli vissiin niin... No ei kasta vieläkään oikein noin, vaikka nyt on... Ei niitä teetetty. Heimo Mäntynen on kai jotain tehnyt, mutta... Mutta... Se mitä hän on soittanut, niin se oikein vielä varsinaista jatsia on, että se on annettu hanurille vallat soittaa jatsia, että se on vähän soittanut vähän niin kuin toisen miehen käskystä vielä, niin kuin hän on halunnut. Niin. Se oli myös aika jännä tilanne silloin, sehän oli just sitä aikaa, kun vanhemmat muistaa hyvin, että silloinhan vähän niin kuin väkisinkin soitettiin jatsia tuolla keikolla, että kansa huusi tangoa, mutta jätkät soittiin vaan siellä jatsia ympäriinsä. Ja se oli yksi niistä. Kyllä noin siihen aikaan, juu, kun mä keikolla kävin, kyllä me saatiin soittaa, ihan me soitettiin kanssa tasaisesti, valssilla aloitettiin ja tangoja ja jenkkoja ja sitten pantiin jassia ja tavallisia tietenkin evergreenia ja niin ja soitettiin jassina, mulla oli kyllä aina semmoset kaverit mukana siinä kvintetissä. Kaartisen Kallet oli ja oli tää, ketäs mä nyt tässä Groovissa kävin viimeksi kuuntelemassa. Mä sanon kohta sen nimen, se on Piirtejä kanssa, mutta että kyllä mulla on ollut aina puhaltaja semmonen, että se tietää kuinka jatsia soitetaan. Mutta myöskin soitettu näitä tangoja. Saatu kansa lattialle, sitten kyllä voin soittaa jo muutakin. Joo. No. Mutta monta keikkapaikkaa, niin kuin tiedetään, niin Pohjanmaalla varsinkin, eihän siellä saa kansaa lattialle muuta kuin... Se olisi alettava niin kuin tangolla, mutta me alettiin aina valssilla. No ei kukaan mennyt tanssiin juuri. Mutta antaa sulla, kun tango lähti, niin Johan oli lattia täys. Niin se olisi vielä tänäänkin. Ei se niin kai taitaa olla. Käytiin siellä Pohjanmaalla aika usein. No mitä sitten sä soitit kanssa aika paljon tämmöisissä erilaisissa konserteissa ja kaikissa? Mä muistan vaan itse kuulleen, niin silloin... Useammassakin semmoisia, silloin järjestettiin kaikennäköisiä semmoisia tilaisuuksia. Joo, niin, joo, kyllä mä niissä yleensä ravasin. Jäppilän Masan aikana järjesti kaikennäköisiä semmoisia anurikonsertteja. Oli esimerkiksi kaikki muutakin. Mä Andrew Alterin kanssa soiteltiin noin extempore-duettoja ja tällaista. Sitten kun me mentiin Masan kanssa Ruotsissa käymään Tukholmassa, niin Valtteri oli jo järjestänyt nauhoituksen radioon valmiiksi. Se oli semmoista vähän niin kuin... Ja minä sitten koitin täällä järjestää Valtteri teki täällä lyhyen levy, kun minulla oli Vasula silloin. Ja... Se oli täällä sitten analysoida. Siellä oli semmoinen kaveri mukana aina, kun... Jill Sjölund nimeltään. Se oli Putte Wickmanin entinen kitaristi ja Hassi Kahnin bändeistä.
Sillä oli tapana aina lentokentän, kun mä olin joskus aina vastassa. Heti kun se oli... Terve, Massa. Tavoitta pöydän alla. Se oli se ainoa suomenkielinen lause. Mikä se osasi? Juu. Siitä se oli ylpeä. Hän osaa suomea. Niin. Silloin oli aika paljon oli tosiaan tätä yhteyttä Ruotsin ja Suomen välillä oli aika paljon. Joo, tehtiin yhdessä keikkoja. Jäppilän Masa piti huolan siitä, että Walter oli täällä aina. Aina tuli niin kuin tuomarihommiin. Ja... Mutta sun varsinainen liipetyö, se oli tuohon aikaan, ne oli sitten se levytyspäällikkönä, taikka mikä se titteli oli, sovittaja oli. Niin, mä olin ihan sovittaja, niin, niin. Kuukausipalkkalainen sovittaja. Mulle kuului niin kuin ulkolaisten kappaleiden suomalaisten versioiden hoitaminen. Niin. Se valvoit levytykset kaikki. Niitä piti vähän. Niin juu, juu, kyllä mun piti se tehdä. Topi sanoi, että ei sun tarvitse enää itse soittaa, että pane joku toinen soittaa, sun täytyy valvoa ne. Ne menee sisään. Onko sulla jäänyt noita, että mieleen joku erityinen solisti tai joku erityinen levytystapahtuma, semmoinen mikä... No, ei siinä mitään muuta ole jäänyt mieleen kuin se, että kun ne oli semmoisia pikkubändejä, mitä sai käyttää, Jousi Kvintetti oli sitten ja siinä sitten jotain puhaltajia ja komppiryhmä tietysti ja pianisti ja hanuristi. Ja... Mutta sitten mä kerran Topille sanoin, että eikö mä saisi ottaa Jousistoa mukaan. No mä... Ajattelin, että onkohan siinä liikaa, kun mä panen 14 ja 16 Jousta soimaan. Topi sanoi, että katsomaan, se on sun asias. Käytät semmoista orkesteria, kun tykkäät, että tarvittat. Ja ollut rahastakin. Hei! Joo, ja minä olin ajatellut, että laitan liian isoja. Muistatko vielä, mikä kappale oli? Nämä oli näitä laulutausteja, mitä mä laitoin. Laitoin mä sitten, ei ollutkaan, juu, se olikin, kun mä, tangot oli kauheasti muotin, mä sain sitten tällä isolla orkesterilla, mulla oli puhaltajiakin siinä, puupuhaltajat, ja sitten mulla oli Ossi, soitti trumpetta suolella, missä tarvittiin, ja Runteossi, ja mulla oli 4-5 puhaltaja siinä Jousiston lisäksi ja täyskomppiryhmää Lindemannin osa käytetty hyvin paljon pianossa. Ja tota noin, niin... Ei siinä mitään. Siinä on 23 tangoa aina sikelmään, niin mitä siinä tulee äläppärillinen tavaraa. Niin... Joo. Niin tällaisella bändillä me saatiin sitten tehdä. Niin ja sitten kaksi hanuria. Nykyisten Kalle tuli soittaa aina kakkoshanuri. Silloin mä soitin kyllä itse aina. Mutta mä tein ne sitten kuulokkeilla jälkeenpäin. Se oli jo silloin tehtiin kaikki noin. No sehän teit aika paljon keikkoja ja työskennellit aika paljon. No mä kävin keikoilla aina viikonloppuisin lauantai sunnuntai. Ja usein sattui niin, että maanantaiaamuisin oli sitten äänityksessä, niin se oli aika hurjaa väli, kun pitkät tuli. Ja kerran sattui kivasti, minun on Paulin isän kanssa keikalla, minä oltiin Jyväskylässä yhtäkkiä olla muistaa, että hitto soiko, meillähän on äänitys aamulla, oliko se kello 12 ja me ollaan Jyväskylässä. Onneksi se huomasi sen päivällä, ettei vasta sitten, kun oli keikka soitettu yöllä. Siihen aikaan ei paljon lennettykään sitten. Ei. Lennettiin juu, mutta maantiellä. Niin. ei siinä mitään. Sanottiin vaan olalla sitten Pave, oltiin siinä samassa kämpössä 300 ja... Oli hyvä, että muistit nyt, ettei keikan jälkeen.
lopetettiin hauskanpito siihen ja kynät käteen äkkiä. Ja tota noin, niin ruvettiin kirjoittamaan ja sitten Ola kaivoi esiin, siellä oli tekstejäkin siellä, mihin oli melodioitakaan tehty vielä saamari. Pave rupesi niitä väsään, niitä ralleja sitten, siinä oli, onneksi siinä oli paljon semmoista. Mutta minä jouduin sitten laittaa Lindström ja Ekin bändi piti soittaa tota, no Moonlight Serenade ja badababli. Mitä kotiharjupeellä. Niin, saakeli. Ja minä rupesin sysään niitä partituureja sitten. Että, ja sitten tota, Pave laittoi äkkiä ne melodiat, että mä kirjoitin ne puhtaassa. Pave rupesi kirjoittaa puhtaassa näitä kotiharjulla ja tätä muunlaiseron. Eli mä sain ne äkkiä huitastua, Olan taustat. No me kerittiin oikein loistavasti. Ennen kuin lähdettiin keikalle, niin sovitukset oli valmiita. Ajattelin, että taas nähdä. Todettiin, että ei se näköjään yhtään sen kummempia tulla kirjoitti nopeasti tai hitaasti. Meinaatte virheet alussa. Niin. Joo, kyllä saatiin valmiiksi. Ei yhtään jäänyt seuraavaksi aamuksi kirjoitettavaa. Kyllä oli valmiita. No Olahan oli hyvin rutinoitu laulaja. Joo, me mentiin suoraan studiolle. Mutta sitten se joudut kaikennäköisten tyttöstä kanssa tekemään kanssa töitä ja se missä oli hankalampaa. No niin, no joo, kyllä sitä oli siihen aikaan sitten. Mutta en mä tiedä. Nää, se oli kyllä näin, että niille, ne sai kyllä aina harjoiteltua. Tai Topihan oli järkännyt niille nuotit, jonne ja opettanut niille. Se olisi, hän oli käynyt jo lävittä ja takunut niiden päähän melodia. Ja no, ettei mulle ei jäänyt sitä hommaa juuri koskaan. No mitäs, noinko jos sä itse kuuntelet nyt näitä sun vanhoja arreja nyt tähän vuoden, tähän maailman aikaan, niin miltä ne kuulostaa nyt? Niin, no tietysti ne haluaisi kaikki kirjoittaa uudestaan, kun vuosiluku on jo toinen ja tyyli muuttunut ja muuta. Niin. Mutta eihän se soinutukset sitten mihinkään muutu, ehkä instrumenttien käyttötapa, jos kun on jo vähän isommat kokoonpanot ja muuta. Siihen maailman aikaan ei oikein sovittajia kiinnitetty paljon mitään huomiota. Että sehän oli se koko säästö, se oli vähän semmoinen pakollinen systeemi sen levylle. No en mä tiedä. Kyllä mulla oli Fasulla ainakin ihan kiva. No, tarkoitan niin suuri yleiset. Ne ei paljon. Jaa niin. No. Se on semmoinen vähän semmoinen sovittajan homma on ollut aina vähän noin selän tausta tukee. Niin. Ja sitten joskus mennyt vähän noin niin kuin haamusovittajan nimellä ne hommat kanssa. Ei se nyt kyllä ole toi kaveri, joka on sovittaja. Että kyllä tästä loistaa. Topihan se sanoi, että älä viitti selittää, kun sä oot sinä kun mä tein toisillakin firmoilla joskus, niin Topi sanoi, että älä puhu mitään. Kyllä mä sen kuulen, kuka ne on tehty. Niin, se on tarkkakorvainen kaveri, Topi. Joo. Niin sitä ilmeisesti tehtiin aika paljon, että tehtiin tämmöisiä senttaushommia muille. Niin, no kyllä niitä tuli tehtyä. En mennyt niin paljon. Kyllä mä sain soittaa ihan vapaasti, mutta joskus tuli tehtyä sitten noin. Ei sitä sille kirjoitustyylille voi mitään, ei sitä voi muuttaa yhtäkkiä. Mites kyllä mäkin kuulen, mikä on Topikä siellä ja niin. No mites, pääsitte tekemään muuta silloin semmoista työtä, kun sä itse niin kuin halusit siihen aikaan? No kyllä ainakin siinä mielessä, että mä sain sovittaa oman makuni mukaiseksi. Vaikka olisi minkälainen. Mulle tuli sitten jo loppuvaiheessa kotimaisiakin kappaleita tehtäväksi, niin jos niistä oli vähänkin foksottia, niin kyllä mä niistä yritin mollijatsia saada aikaiseksi. Että en mä enää viittinyt niitä vanhoja
nallapin soittaja käyttää. Niin. Ja sitten sitä jatsia pystyy sitten soittamaan kuitenkin keikolla, että tavallaan purkamaan sitä jatsviettiä, jos näin voi sanoa siinä. Niin, no juu, sitten kun taas oli keikalla ja itse joutui soittamaan, niin en mä kyllä, mä pyrin siihen, että mä jätin vähitellen hanuriin pois kokonaan. En mä soittanut mitään, mä panin sitten ne aina blosareita tai ja vähän fikeleitä mukaan pehmentämään. Ja mä jätin hanuriin pois, kun tykkäsin. Paitsi sitten, kun tuli tangoon, totta kai siinä piti olla kaksi hanuria vähän virkuttelemassa, siellä kutittelemassa. Sain vähän arkintalaista vivahdetta. Vähän rytmiä, kompastuksia mukaan enempi kuin tavallisesti. Niin, se on oikeastaan aika jännä se tilanne, kun tuossa tuli aikaisemmin esille, että se esimerkiksi kilpailussa soitit klassista musiikkia aika paljon, ja sitten sä soitit jenkka ja konserttimusiikkia. Ja tuommoista, ja sitten kuitenkin osa porukasta oppi tuntemusta nimenomaan jatshanudistina, mutta mitä sä et niin, siis no, ollut se pelkästään. Se oli myöhemmin jo sitten. En mä tota sitten. Silloin se jäi. Eihän siinä paljon olisi vaivaa tarvinnut nähdä ja tuntea, kun olisi käynyt edes niitä bravurinumeroita kerran päivässä lävitse, niin ne olisi pysynyt sormissa, mutta voi kuulla, kun ne unohtuu niin helposti. Niin se tarkoittaa, että niitä ei vähänkin vaikeampaa olet harjoitellut joskus, niin siitähän se on vaan kiinni, että ne menee näpeistä pois, vaikka muuten. Näin jäi sille tielle. Mä rupesin vaan sitten tekemään toisille soitettavaa. Sitä mukaan kun ne halusivat. Musta justi jatshanu. Kyllä, mä edelleenkin kirjoitan sooloja kavereille, jos kuka haluaa. Tää on vaikeeta ruveta harjoittelemaan. Kyllä mä kirjoitan niin kuin mä aikoinaan kirjoitin sillä Vallennuksen Reijollekin. Siitähän tuli viisinkertainen Suomen mestari. Niin 10-vuotiaana voitti ensimmäisenä. Se voitti sen 3 kertaa peräkkäin ja sitten mä sanoin, että sä nyt enää noihin kilpailuihin mennä. 16-vuotias, kun sulla meni sitten aikuisten kilpailu. Siihen aikaan ei ollut erikseen, kato. Oli ihan nuorten kilpailu tai sitten aikuisten kilpailu, ei ollut mitään nuorisokilpailuja. Se voitti nekin 2 kertaa peräkkäin, mä sanoin, nyt tää riittää. Mä laitoinkin sille. Kyllä se oli kauhea poika harjoittelemaan. Kysyin sinissä rapsurienkin se harjoittelu. Mä sanoin, että osta se Leonard Bernsteinin johtama levy. Kuuntele siitä, kuinka se soitetaan. Tein loppusilla on sille. Pelkästään voitti heti koko nekin kilpailut saman tien. Niin. Ei kukaan ollut aikaisemmin uskaltanut mennä soittaa Kysyniä sieltä. No, se on aika vaikea. 14 minuuttia tuli täyteen, niin puhakaistui voittajalle salista. Jos tulee, kun puhuu sinusta itsestäsi soittajana, niin tulee vaan mulle mieleen, kun nimenomaan sun jats-levyt, niin niissä sä soitat aika tuolla lailla vähän ilmeisesti. Sä käytät paljon blokkoodeja tuolla lailla, että sä oot kovinkaan paljon briljeerää tekniikalla niin kuin sillä lailla niissä. No en mä oikeastaan pidä siitä, että ei jatsia yleensä soiteta tekniikalla. Niin täytyy olla vähän semmoista. Niin. Sävyä. Joo, en mä. Se on minun. Mä sanon sitä heti, jos siellä ruvetaan divertelemaan, niin se on noveldia. Joo, siitä on ihan omat haitarista, kun soittaa se, sitä. Se kuulostaa enää siltä, että se tulee tuolta hilseältä, niin kuin Jusoski Jorkki sanoo. No tota, miten kauan sä muuten olit tämmöisenä kotisovittajana siellä Fasulla? Niin, kotona mä sain kaikki työni tehdä, vaikka mä olin talossa kuukausipalkalla. Niin. Mä olin 3 vuotta. 3 vuotta? Joo, suunnilleen 3 vuotta joo. Sitten kun mä rupesin laittelemaan muillekin, niin Topihan huomasi sen heti, se sanoi. Mut kumma, sitten mulla alkoikin enemmän olemaan Fasulle töitä, kun
mä rupesin taas freelanceriksi. Mm. Mulle tuli jumalattoman paljon enemmän sovitustöitä Fasulle silloin, kun sen kuukausipalkkakauden aikana. Mm. Silloinhan mulla vasta olikin kiire. Jaska antoi työtä aina edellisenä päivänä kello 12.04 kappaletta seuraavana aamuna purkki. Ja silloin ei ollut enää niin kauhean pienet kokoonpanot. Kerkiikö se saamaan? No pakko kasvaa kerkiä. Mikä ihme siinä on muuten on, kun on aina siis maailman sivu tehty näin levitykset aina niin hirveellä kiireellä. En tiedä niin. Siihenkin tottuu. Niin. Niin, ja niin kuin sä aikaisemmin totesit, niin kai sen jälkeen olisi ollut sen parempaa, vaikka se sitten nojallakin. No kyllä mä oon vähän sitä mieltä, että jos sitä rupeat funtsaan niitä fraaseja sitten, mitä laittelet sinne funisektiollekin tai sä funtsat, ei ole toinen. No kyllähän niitä fraaseja on kaiken näköisiä. Kyllä se on paras kirjoittaa se, mikä ensimmäiseksi mieleen tulee, kun se rungon näet edessä, kun sä laitat ensin parin tuurinkin. Teeman soinutat sen, bassotat sen. Sulla runko siinä rupeaa rakentaa sinne välipaikkoihin sitten niitä taustafraaseja. Soivaa taustaa tietysti. Niin ei ne fraasit siitä miksikään. Tietysti muuttuu aina, kun sä muutat niitä funtsaalit uudestaan, mutta ei se kannata. Kyllä se ensimmäinen yleensä on aina se, mikä on paras. Käyttää sitten toiseen kappaleeseen, seuraaviin kappaleeseen, aina niitä muita. Ei niitä laskutikulla niitä jakoja lasketa. Niin, että siinä täytyy olla niinku kirjoitat sen, mikä sä ajatteletkin. Mm. Eihän siitä muuten mitään tule. Se on vähän semmoinen tietyllä lailla jatsillinen ote, mikä siinä on. Tai ajattelutapa. No, se on ei matemaattinen, ei saksalainen, vaan tämmöinen. Niin, semmoinen intervallitapailu. Kirjoitellaan, ei sitä tavata nuoteista, vaan aivoista, ja se kirjoitetaan paperille. No, miten paljon sulla oli esikuvia muuten sovitte ne, tuossa vaiheessa, kun sä teit näitä iskansovituksia? Niin, no niistähän tietenkin. Tietenkinhän mä kuulin, kun puhuttiin paljon, niin Peter Rukolohan se on se herra, joka siellä alkoi panee vähän orkesterit uuteen järjestykseen soinnin puolesta. Niin. Sä oot näköjään tämmöisen progressiivisen, niin sanotun progressiivisen tyylin kannattaja. Sitähän sanottiin progressiiviseksi tyyliksi. Mm. Justi Kenttoni ja Rugolo ja kaikki näitä tuolla. Joo, ne teki vähän toista. Joo, niin tätä puhuttiin tästä Kenttonista ja noista Rugolasta ja näistä esikuvista ja muista. Mutta mennään sitten hanuristeihin, niin miten sulla on hanuristinen? Onko sulla ketään semmoista, joka nyt on vaikuttanut sinua oikein erityisen syvästi? Niin no, eihän niitä saisi olla, mutta silloin sota-aikana mä kuuntelin niin noita Frankfurtista tuli ja niin kuin mä sanoin jo, Joe Moonia. Jotka on jäänyt se vähemmän tunnetta. Rauhallista. Ja ne oli siihen aikaan. No. Milton DeLuke ja Ernie Phillies. No mitä sitten Art Van Damme tuli? Ei Art Van Damme kuulu silloin. No, mutta siihen tuli sitten myöhemmin sitten kaikki niin kuin puhuin Dammesta. No häntä kuuli sitten. Ingmar Englund mulle kerran sanoi, että onko sä kuullut yhtä amerikkalaista, että Art Van Damme ei mulla kuulu nimeäkään. Niin se vei mulle mun Fasun kellariin. Aleksillani oli kellarissa silloin levyosasta, niin kuin muistat, Salman Gladiolla. Ei se vissi silloin vielä hoitanut Gladista, mutta oli nyt mitä oli. Sinne mentiin kuuntelemaan Art Van Damme. Niin. Ja silloin oli kappale muodissa sitten, tai tullut justiin se levy, missä hän soittaa Anil Maskin. Pari pari vai vai. Tai pari tada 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 tada. Joo, no kyllä se kivasti sytytti. Ei siinä mitään, se oli
muistaakseni kova platta vielä, että se ei ollut edes. Muista, oliko niitä pehmeitä silloin vielä ihan. Se oli ihan ennen kuin mä olin itse farmahommissa ollutkaan. Se oli vasta monta vuotta myöhemmin. Soiteltiin Ingmarin kanssa. Ingmarihan mulla ensimmäiset. Mä en tiennyt jatsista mitään, niin Ingmarin kanssa rupesin soittamaan, niin Ingmarilla harjoiteltiin aina. Ai Johnny Peppermoon, papati tatarudai. Ingmar oli siihen aikaan soitelujatsija sitten. Joo. Oli ja Velisovissa olin kuunnellut silloin jo sota-aikana Ingmaria Valkamankalla. Sitten oli Ingmarin per Valkamankalan bändi. Siellä yleensä soitti ja Ville Virtanen ja sitten Ingmarin bändi oli sitten se vapaapäivän päästäjäbändi. Silloin mentiin aina kaverin kanssa, yksi Veikko Miettinen, kitaristi kanssa, niin mentiin kuuntelemaan Ingmaria. Joskus kun Ingmar ei ollutkaan paikalla, siellä oli Buuris Levasti. No mites yleensä nehän jatsia voisi sillä lailla oppia, että sanotaan sitä jatsin sykettä, sitä biittiä, swingia? En mä tiedä, ei sitä kai oikein opetella. Kyllä se voi tietysti tuolla, että kun kuulee muuta, niin saa sen sykkeen kyllä. Ja innostuu, jos yleensä on innostuvakseen, niin ei siinä muu, mun tietääkseni ainakaan. Kyllähän niitä kaiken maailman jatskouluja on saatavissa, mutta en mä niitä koskaan tutkinut, eikä niitä silloin ollutkaan. Muistatko yhtä, että miten sä sait niinku sen kipinen, miten sulle tuli se aha-elämys, että pääsit niinku siihen jatsin jujuun sisälle? Minkälaisessa tilanteessa se tapahtui? No ei se kyllä mitenkään muuten tapahtunut kuin tällä kuuntelemalla vaan. Niin. Ensin tuntui oudolta, tästä yhtäkkiä se niinku avautui. Niin se tuntui vähän vieraalta. Joo, no kyllä se sitten noin vähäiset bravurinumerot alkoi jäämään niinku sivuun. Niin. Mutta ruvettiin vaan. Niin se jatsin rytmikäsitys esimerkiksi on niin erilainen, kun ajatellaan sitä, että sä olet niin, soitellut jotain jenkkoja, polkkeja ja semmoisia siihen joo, aikaisemmin. Niitä nyt tietysti täytyy jatkuvasti kysyttää, mutta tuommoiset justi niin kuin ensimmäiset, josta yritettiin jatsia tehdä, oli niin kuin sweet suit ja whispering ja kaikki nämä. Mitä nyt silloin oli? Muisti ja oli niitä kuuluja. Olihan niitä kaikki dainat ja tällaisena oli sitä. Niistä sitten tehtiin mitä osattiin. Niin. Jos vielä että mennään näihin sun muusikkokavereihin semmoisiin. Tässä on tullut aika paljon näitä nimiä esille ja semmoista, joiden kanssa olet tehnyt paljon töitä, niin kun, jotka on vaikuttanut. Niin kun Ingmar Englund oli yksi näitä ja Kranfeldin Pave. Mulla on ollut sikäli hyvä asia, että mä joudun alusta saakka aika kovien kavereiden kanssa soittamaan. Ja justin jatsipuolassa, niin Ekin kanssa ja Ingmar. Ingmarin ensin ja sitten Lindströmiäkin ja kaikki nämä. Ullellekin mä tein sitten myöhemmässä vaiheessa sinne, kun silloin oli se hyvä Polin orkesteri, niin tein. Siinä oli kaikki meidän kovat naamat. Kääköselle kutsiin aika heille, kun saa nykyään soittaakaan. Ossi Sunteet ja Ankkalampinen. Siinä on kerta kaikkiaan Flustrumin Bunchers. Siinä oli hyvä puolinen sektio. Sillä mä sitten jouduin vähän kirjoittamaankin. Joo. Semmoisia bändejä ei enää todella ole, kun on moneen vuoteen ollut. Ei oo. Nyt on sitten tullut näitä tämmösiä big bandeja nyt ihan viime vuosina alkanut tulla, niin kuin nyt siellä Tapanassakin on se 17 miehen. On siellä yksi nainenkin,
päästä mukaan. Se on soittanut poliisiorkesterissakin. Järven päässä on sitten toinen. Ja eipä niitä juuri ollut, kun silloin sota-aikana oli Almanuel ja sitten jatkoi Erkki Aho ja Ossi Aalto. Samoja perintä. Ossi Runen jatkoi sitten viimeksi ja siihen se taisi sitten loppuakin. Kyllä, kyllä. No mennäpä näihin, vielä näihin tätä noin niin laulajia, joiden kanssa sä oot tehnyt enemmän töitä, niin Olavi Virta on tosiaan yksi, jonka kanssa sä oot tehnyt sekä levyjä, että ollut keikolla. Joo, hänen kanssaan. Sitä ennen moninkin niiden kanssa. Siis Onni Tervosen kanssa, Onni Kitoinen kanssa. Niin olitkin todella, joo. No, mä olin, Ola soitti, tai oikeastaan Graafinin Pave soitti, mun oli justiin tullut etelästä Pariisista ja Valstini Topi-niminen kaveri soitti niiden kanssa silloin ja se oli pois lähdössä ja tartti tilalle Hanuristiin. Mä en muista oikein, miten se Pave tiesi, me ollaan Espilässä harjoituksissa ja mua kutsuttiin puhelimeen ja Pavehan siellä oli. Se sanoi, että etteikö alkaisi soittaa meidän kanssa. Kenen kanssa? Virra Olavin kanssa. Ai jaha, mä oon just täällä Onnin kanssa harjoituksissa. Niin, mutta jos alkaisit soittaa meidän kanssa. Ja se on tietysti vähän niin kuin järjestelykysymys. Näin. Kauanko sä olit ehtinyt olla silloin niiden kanssa? No, me Tespilässä soitettiin, se oli se vakiokehkä, joka, oliko se niin, että me Harkihillat soitettiin siellä ja sitten Onnilla oli sikäli kivasti, että lauantaita sunnuntaita päästiin keikoille. Joo. Siinä soitti kuule Lindström ekinkin välillä bassoa ja vibraa. Ja, joo, niin teki. Ja Vanari Ripa oli siellä ja sitten Mauri Mustonen niminen puhaltaja soitti klanenttia siinä etupäässä, vaikka sen soitti kyllä alttoakin, mutta eihän koskaan tarttunut siihen alttoon. Lanetilla se halusi aina soittaa sitten, mitä tarvitti kouluksiinkin soittaa, tai vähän on hilseä alta, niin sillä se soitti etupäästä tämä Mauri. Se oli aika kiva keikka olla siinä keikkaan ravintolassa. Silloin sielläkin sai soittaa aika vapaasti kaikenlaista musaa. Joo, kyllä. Me saatiin noin. Oli mitäs nämä nyt oli nämä omistajat. Isä ja sitten tulikin poika, kun rupes. Muistan nyt Viipurista, hän oli tullut pyöreän tornin. Ja sitten tämä Vuoristo otti se jossain vaiheessa sitten myöhemmin. Niin, otti joo. No, tässä yksi päivä ajoin siitä ohi, että mä oon huomannut, onko sitä koko Espilä olemassa. Kyllä kai se on, joo, mutta se on vähän erilaisena. Se on kai nyt KY, joka se on. Se on ainakin se entinen pääovi, se on vissiin varon toisella puolella. On, joo, se on sieltä rauttikarun puolella. Minä huomannut vanhan duunin paikalla ove ollenkaan. No mitä sitten sä päätit, että sä menet sitten sinne Olalle mukaan sitten lähdet? No joo, mä sitten menen, että kyllä. No, Onni kanssa kysyi sitten, että kuka se soitti. Sanoin, että kun Virra Olaa rupesi kosimaan keikkareisuudessa. Mä en muista, kyllä kai se Onni sanoi, että joo, sillä on keikkaa mahdottomasti. Kyllä mä sitten jossain vaiheessa rupesin. Sinne tuli sitten, oliko se heti Suojärven teukka, kun tuli soittaa vai taisi olla toi Einakki Johansson vissiin siihen aikaan vielä. Ei kai vielä. Se ei kai ollut Ahvenanmaalla silloin vielä. Joo. Tähän. Joka tapauksessa nämä molemmat siinä sitten teukka soitti siinä. Pianoa tietysti ja kurttua ja
meidän mun aikana, niin Eki hyppäsi aina pianoon, kun saateltiin tangoja ja valsseja ja noin. Eki hyppäsi ottaa pianoon. Jatsia soiteltiin sen vibrafoniin taas. Niin, että mulla on hyvät kaverit ollut, kenen kelkkaan mä jouduin heti alusta lähtien, että alkoi niinku täällä toi jatsin syke heti pelaamaan. Niin. Joo, ei sitä. En mä joutunut oppilaiden kelkkaan ollenkaan. Joo. No, mites, se oli aika vallaton touhu varmasti, kun te sellaiset Olan kanssa olitte kiertueella. No, siinä nyt vähän reisattiin. Oli pitkiä kiertueita välillä. Aina reisun päällä ja sitten kun se meni vielä semmoiseksi, että vaikka oltiin kaukanakin, niin kotiin vaan yöksi. Kyllä sitten veitellen väsy siihen ja autossa piti nukkua välillä ja se oli aika rankkaa hommaa. Silloin vielä aamulla sitten, kun ei ollut yhtään nukkunut, niin oli vielä noita studio-hommiakin. Mutta kyllähän siihenkin tottu loppujen lopuksi. Sitten välillä kun tuli ihan aamulla kotiin, niin ei sitä viittynyt mennä nukkumaankaan enää. Se meni se koko päivä sitten nukkumiseksi. Se oikein tarpeeksi aikaisen aamulla tuli noin, niin kuin sanotaan päivällä, niin ei sitä saanut untakaan enää. Rupesi vaan siinä kierrätystä yhdessä. Oli siinä kunnossa, että kynä pysy kädessä. Se oli. Onko tämä siinäkin aikaan semmoinen aika pieni piiri, joka sitten hoiteli niitä levytyksiä ja kaikkea? Niinhän se oli. Onko sitä aina ollut, niitä, että se on semmoinen sisärenks? Joo, ei niitä kovin paljon ollut siihen. Valkaman Kalle oli tietysti, joka hoiteli sovituspuolet ihan aktiivisesti. Ketähän niitä olisi muita ollut. Ei koski Maarska itse sovitellut mitään. Ja ehkä se nyt jotain. Olisikohan toi Bergströmihän oli omat hommansa, mutta toi Fagerström ja Asseri ei kai sekä paljon noita tämmöisiä sovitushommia. Joo. No mites että siihen aikaan oli myös tämmöisiä kaiken maailman illanviettoja, jameja ja semmoisia järjestettiin aika paljonkin. Olitte muusikot olisitte keskenään kimpassa no, töitte ulkopuolella. Minä kovin paljon niissä, mitä tuolla puolillahan oli jameja ja sitten jossain muuallakin. En minä niissä kovin paljon ole käynyt noin. Ainakaan vaikka mitä kävin, niin en mä ainakaan soittamassa niissä. Kyllä minä nyt silloin kun pyydettiin, silloin mä olin vielä niin kuin Skandian hommia tein noin, niin pojat joskus aina pyysi ja tunne soittaa. Aina tuli jotain vierailijoita, niin muistan Lindström Eikikin soitti, että nyt tulee taas pari ruotsalaista kaveria. Ne tulee Espilään soittelemaan vähän, niin on päiväjamit kato siellä, niin tummatti mukaan, että soitetaan vähän suomalaiset jatsiin. Tällään mä joudun sitten. Sä et kuitenkaan pahemmin käynyt keikkailmassa tuolla Ruotsissa? En mä käynyt niissä. Muuten käytiin kyllä tietysti kuuntelemassa aina, kun ei tänne oikein tullut noita konsertteja, niin ensimmäinen Stan Getsiä piti mennä Tukholmaan oikein kuuntelemaan sinne. Se tuli ekan kerran, se oli se vanha pappa, tämä Sydney. Bisee vai mikä se on se soprano. Sen kanssa tuli sinne Dompan bändi. Sitten olin siinä selustatukena. Ja silloin tuli justiin öljyottuminen nämä Four Brothers muat, niin kuin Stan Getsi Pahtonen lävittänyt. Sehän oli juhlaa tietysti. Tukholman konsertti Husenissa. No.
Mistä se muuten, se on aika jännä juttu toi vielä, sekin tulee mieleen tässä, kun tosiaan Teukan kanssa te voititte se hanullisesti kilpailut silloin ne jatsijutut ja senkään jälkeen sitten teille ei saatu niinku keikkoja sinne. Olisi luullut, että siellä olisi ollut kysyntää ja mielenkiintoista. Niin, no en mä nyt oikein odottanutkaan mitään, että siellä olisi ollut mitään kiertuetta tai tuommoista tulossa. Se oli semmoinen kilpailu. Simon Bremhän siinä oli niin kuin silmää tekevänä siinä kilpailussa. Minä vuonna tämä muuten oli? Kuule, kun... Milloin se oli, kun Lionel Hampton tuli Suomeen? Kävi Suomessa. Niin. Niin, se oli juuri sama vuosi. Joo. No, joo. Ja silloin justiin. Just, joo. Joo. Se oli 50-luvun loppuun ja taas. Silloin se oli, joo. Muistan siellä konsertissa vielä, kun se koko bändi tahtunut oikein mahtua siihen lavalle, kun se oli ison porukan kanssa. Siellähän minä sain tietää sitten, niin. Kuinka oli käynynnä. Joo. No tota, mitäs sitten sä oot nyt sitten, oot vähitellen, niin kuin sanotaan, että sä vähitellen jäit aina vaan sitten enemmän niin kuin pois näistä kuvioista sitten, että se että sillä lailla no, mukana. En mä nyt en ole koskaan erikoisemmin työntänyt esiin. Kyllä on toiset tyypit, jotka on aina pyytänyt jonnekin ja tehdään sitä ja tehdään tätä. Ja... Niin kuin toi viimeinen jatselevykin, niin sekin on tehty siellä Hyvinkään jatsillassa yökerhossa. 11-12 välillä. Siitä sitten ratkuttiin vähän pois. Se oli ton hetkinen Lundialle hommia taas se. No. Se tota, siellä oli äänittäjä paikalla. Sen äänittikin toi, että nyt Bruusaanenhan se äänitti. Niin tässä oli, joo. Joo. Oli vehkeinen siellä ja sitten toi, en mä silloin arvoin, mä luulin, että se on vaan muuten vehkeittänsä kanssa siinä, niin sitten toi soitti Jalle mulle jälkeenpäin, sanoi, että tuon Matti hänelle kylään, että kuunnellaan tuo nauha, minkä sä teit, Vuosmaan Pentti ja Hännisen Kaltsu ja minä, niin siinä on vaan tämä Trio. Suurin osa sitä levyä sitten tuli jo, missään tehtiin. Mä otin Luodonlassen sitten mukaan kitaraa soittaa. Niitä on 4 kappaletta. Ne on ja... Toi Jalle sanoi, että katso kuunnellaan levittää, että mitä sä haluat siitä poistaa. Hän on kuunnellut, että siinä oli 12 kappaletta siitä. Piti saada aikaiseksi, niin mä karsin niistä heti 4 kappaletta pois, ettei saamarina, että valitaan toiset. Tai sehän oli jo valinnutkin kappaletta siihen sitten. Sillä tämä taas joutui sitten hörjoittumaan tuleen siihen. Joo. Vaikka soitimme sen sielläkin kyllä, mutta me tehtiin se sitten uudestaan kumminkin. Ja sitten Four Brothers tehtiin siihen. Mun piti ensin soittaa se trikkinä neljällä äänellä, mutta eihän sitä voinut hanuri. Se oli niin möreätä, että mä en sanoin, että ei saa Mari, että ei tää. Kyllä mä soitan duettona vaan itteni kanssa. Joo, ja Lasselle, Luodon Lassi luki sitten semmosen vähän niin kuin baritonisten mafonisektiossa sanoin. Itsenäisen matalalle kielellä kirjoitetaan. Joo, niin se oli paljon parempi, että sitten tehtiin vaan Hannurin duettokappale, kun se on se teema. Katso, tämmönen ihan murrettyvä sointua harjoitus, niin se menee ihan sointuääniin mukaan, niin kun niitä kaksi ääntä soi päällekkäin, se kuulostaa ihan niin kuin siinä olisi koko nyrkki mukana. Joo, niin on se vaikea sanota siihen. Ei se ole kaikkein vähitellä ollut. Kyllähän ne
Mikäs porukka se on? Koira, kun sen joikuun lävitte kyllä. Manhattan Transfer tekee sen. Saamari. Siinä onkin tykkäämistä kyllä. Kyllä se on taito. Ja sitten nehän on tehnyt kaikki nämä öljoittumit ja muuta. Kyllä. No, se on kiva justi erikoisuutena kuulla tämmöistä. Ne ei ole mitään helppoja kuorolauluja. Niin. Mitäs yleensä, kun puhutaan nyt sitten jatsista, sanotaan nyt tänään Suomessa, niin se on jäänyt vähän niin kuin, tai kyllä sitä vielä harrastetaan jonkun verran sillä lailla, ja nämä nuoremmatkin, jotka soittaa, on niitä semmoisia niin kuin Severi Pyysalo, aika hyviäkin tämmöisiä uusia jatsin soitteja, mutta hyvä, kuitenkin se on jäänyt hyvä, vähän. Hyvä vibrafonisti. Hyvä vibrafonisti, minä olen kuunnellut häntä kyllä. Ja sitten näitä nuoria planetisti, mikä se on tämä? Joo, Sarpila. Sarpila, joo. Kyllä, kyllä. Mä oon kruuvissa niitä. Sitten mä käytiin tuon mun tinttini kanssa kuuntelemassa Jorma Venäskoske. Silloin oli Sami Ahokas siellä mukana. Ja sitten sama pianisti oli tuolla nyt muusikko, tai viiden muusikkojen illassakin. Tästä toisessa sunnuntaina. Niin Joo. Vanhat papat siellä. Joo, siellä oli. Kuule, joka puolesta tunti vaihtui bändi. Aha. Joo, siellä oli Hesan viide, mitä toi Henriksen Rami johti. Joo. Oli se big bändi siellä. Ja niitä on niitä big bändejäkin nyt erilaisia tullut. Ja soitti yöllä. En tiedä, oliko se painettu? Ei se ollut painettu. Eli kuka lienee oli tehnyt? Oliko se tehnyt itse vai? Vai toi Ramisen vai? Four Brothers. Aika kovassa tempossa. Se oli aika mahtava harri kyllä, että kyllä se lähti ihan, ei siinä tarvinnut mitään amerikkalaisten versio olla vieressä. Niin. Kyllä ne osaa suomalaiset. Kyllä ne pisti sieltä ihan täydeltä laidalta säämärin. Sitten toi soitti oman soolonsa, teki tosta. Ba-ba-li-ba-li-bi-di-ba-da-di-näi. Tai mikä? New Gold. Joo, New Gold. Naaku. Naaku, niin. Oikein kiva tenori saada. No miten sä ite et ole enää soitellut? Ainakaan noin näkyy. Oot sä vielä? Silloin tällä. Tää ei paljon näkynyt ainakaan. Sain mä uuden hanurinkin lykkäsut mun syliini. Aha. Vaihteeksi titan. Mutta sä et niinku keikkoja paljon sillä lailla tee? En mä ole enää niin välittänyt. Kyllä mä lähden keikalle, jos joku nyt tarvitsee. Tein, ennen kuin mä tuonne Koskelaankin tulin, niin tämmöisiä vikaritintihommia. Ihan. Jatsikeikkoja on vieläkään muuten. Niin. Että se on kyllä ihan siis tämmöinen täällä niinku semmoinen hobbihomma vaan. Näinkö tekisi mieleen joskus Gruuvissa soittaa siellä? No en mä oo siellä muistaakseni soittanut kertaakaan. Ei siellä otettu kuin valokuvien Maisa otatti kerran. Nekin hukkui ne valokuvat. Tai ne. Negatiivit. Se kirjoit, että mikä helvet. Sitten otettiin uudet kyllä. Sillä ne ensimmäiset, niin ei taivaan tuuli. Se oli se tsuppari, joka lähti hakemaan, niin se oli salkusta jotenkin, en mä tiedä. No jossain kirjekuoressa ja se kirjekuori tuli kyllä Maisan pöydälle, mutta kuvia ei ollut missään. Joo, no sitten otettiin hätää toiset sitten mustavalkoiset kuvat.
Mutta se voisi ajatella, että se soittaa sitä. Se oli tätä niin kuin tätä levyä vaihtia, niin, josti, niin, kun niin. Tehtiin se levy, niin se oli siihen. Mitä niin, että? Mitä voisi ajatella, että vaikka joskus, jos tulisi sellainen tilanne, niin voisi vaikka groovissa esimerkiksi soittaa joskus? Vaikka. Kyllä, joskus on ollut puhettakin. No. En mä muista, oliks mä. Siellä voisi järjestää semmoisen jatshanurin illan vaikka. Niin. Kyllä, luulisi vetävän yleisöä. On niitä niin. Haitarin ystäviä aika paljon. Eiköhän siellä, onkohan Teukka käynyt siellä joskus soittamassa. En tiedä. Teukkahan on ollut aika huonossa kunnossa, kun me ollaan viimeinen. Siellä on ikävä tauti, joo. Se on hyvin ikävä tauti. Mikä se muuten on? Se on semmoinen veritauti. Ai joo. Ei tahdo lakkaa millään vuotamasta, jos tulee haava. Voi joo, se on ikävä. Olen kuullut. Pienon virittäjän Teukkaan ammattilta. Niin on, joo, tiedän joo. Semmoinen paremman luokan virittäjä vielä. Niin on, joo. Kyllä. Joo. Tässä mulla...